Mä olen Pilvi Kovanen, asiakkuus- ja myyntivastaava, ja tällä videolla kerron 5 askelta, miten voit nopeasti ja vaivattomasti koota unelmiesi työryhmän Blockbusters-gängin avulla. Ensimmäinen askel on määritellä, millaista työryhmää tarvitset. On tärkeää kartoittaa, minkä työnkuvan tekijän tarvitset. Etsitkö vaikka puvusta ja maskeeraajaa mainoskuvauksiisi, tai tarvitseeko elokuvatuotantosi vielä koko apulaisohjausosaston? Etsitkö esimerkiksi vedenalaiskuvaajaa lyhytelokuvakuvauksiisi, vai tarvitseeko pitkä fiktioelokuvasi koko lavastusosaston? Muita tässä kohtaa miettiviä asioita työnkuvan lisäksi ovat esimerkiksi työn aikataulu, miten pitkä työn ajan tarve on ja onko työntekijä kohtaan mitään erikoistoiveita. Blockbusters Gang tarjoaa osaajia laajasti eri työnkuviin, elokuvista TV-sarjoihin ja mainoksiin. Tarpeen kartoitus voidaan tehdä myös yhteistyössä Blockbusters Gangin kanssa. Näin voidaan yhdessä selvittää, mikä teidän tarve on. Paras aika olla yhteydessä BBG:hen on mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Näin saadaan aloitettua rekrytointi hyvissä ajoin ja saadaan paras tulos. Kun sulla on selkeä kuva tarpeistasi, on aika siirtyä seuraavaan vaiheeseen. Toinen askel on tosi simppeli, yhteydenotto meille. Saat Blockbusters Gangiin helpoiten yhteyden laittamalla meille mailia tai soittamalla. Yhteystiedot löytyy helposti meidän nettisivuilta sekä tämän videon kuvauksesta. Yhteydenoton yhteydessä kannattaa varautua kertomaan perustietoja tuotannosta, esimerkiksi mikä aikataulu tuotannolla on, lokaatio, onko kyseessä matkatuotanto tai onko tuotanto esimerkiksi kansainvälinen yhteistyö. Ei huolta. Me ymmärretään, että varsinkin esituotantovaiheessa moni asia on vielä täysin kysymysmerkki ja perusasiat hakee muotoaan. Kaikki tieto, mitä voit antaa meille mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, auttaa sujuvaan rekrytointiin ja sen avulla me pystytään löytämään sulle paras mahdollinen tekijä. Mikäli sulle jää mitään kysymyksiä, kerro meille huolesi. Me tarjotaan laajasti erilaisia AV-alan palveluita ja voi olla, että ratkaisu sun pulmaan löytyy meiltä. Vuokraamme myös kalustoa, esimerkiksi radiopuhelimia tai cateraaja voi saada mukaansa catering-kaluston meiltä keikalle. Jos sinulla taas on laajemmin tarpeita roolituspalveluille, oli se sitten päärooleista taustanäyttelijöihin, meidän casting-tiimi Helsinki Castin puolella auttaa sinua. 3. vaihe työryhmän kokoamisessa on lisätietojen keruu. Jo sen ensimmäisen yhteydenoton aikana tai sitten myöhemmin me ollaan suhun yhteydessä lisäkysymysten muodossa. Tämä projekti on sulle tosi tuttu, mutta että me saadaan löydettyä tähän parhaat mahdolliset tekijät, meidän tulee tutustua myös tuotantoon. Esimerkiksi ykkösapulaisohjaajan rekrytessä meidän on tosi tärkeää tietää, sisältääkö projekti stuntteja tai vaikka VFX-efektejä. Vastaavasti, jos etsitään taustanäyttelijäroolittajaa, käsikirjoitus ja taustanäyttelijäpurku on tosi tärkeässä roolissa määrittämään, kuinka paljon esivalmistelupäiviä tarvitaan. Myös tiedot, kuten tehdäänkö jaksotyötä tai missä kuvataan, on meille tosi tärkeitä tässä vaiheessa. Kaikkia jakamiestietoja käsitellään luottamuksellisesti ja käymme aina tuotannon kanssa läpi, mitä kaikkia tietoja siitä saa jakaa hakijoille. 4. vaihe on ehdokkaiden valinta. Seuraavaksi esittelemme sinulle kaikki käytettävissä olevat ja tuotannosta kiinnostuneet tekijäehdokkaat. Meidän lähettämämme ehdokasesittely sisältää tyypillisesti tietoja hakijasta, kuten millainen hänen työkokemuksensa on kyseisestä tehtävästä. Muuta relevanttia tietoja tekijästä on esimerkiksi kielitaito, onko hänellä ajokorttia ja onko hänellä kokemusta aiemmin esimerkiksi kansainvälisistä tuotannoista. Usein rekrytointia tehdessä voi olla hankalaa saada ehdokkaasta oikeaa kuvaa pelkän CV:n tai hakemustekstin perusteella. Etuna tekijäehdokkaiden saamisessa meidän kauttamme on, että meillä voi olla mahdollisuus nähdä tekijöissä jotain muuta, sitä potentiaalia, mikä muuten jäisi piiloon. Ehdokkaana voi olla esimerkiksi kokemattomampi tekijä, joka on kuitenkin saanut aivan mahtavaa palautetta viimeisiltä keikoiltaan. Tämän kerromme myös sinulle. Tai saatat etsiä tekijää jalkapalloaiheiseen sarjaan, ja meillä on tiedossa, että tämä kyseinen tekijä on intohimoinen jalkapallofani. Hänestä saisit varmasti motivoituneen tekijän tuotantoon. Muita yksityiskohtia, johon me rekrytoidessa kiinnitämme huomiota, ovat esimerkiksi työryhmän henkilökemiat, tai jos tiettyyn työnkuvaan tarvitaan erityisen ihmisläheinen tyyppi. Kun tuotanto itse tekee rekrytointia, näihin pieniin, mutta tärkeisiin asioihin ei aina riitä resursseja. Meillä on kokemusta näiden helmien löytämisestä, ja meidän tavoite on aina, että tuotanto löytää siihen juuri oikean tekijän. Jos sinusta tuntuu, että jokin ehdokas tai muutama ehdokas voisi olla sopiva valinta, järjestämme haastattelun sinun ja tekijöiden välillä mielellämme.
muista, että sinä teet aina lopullisen päätöksen. Viimeinen eli 5. askel on tarjousprosessi. Kun olet valinnut työryhmäsi, Blockbusters Gang hoitaa kaikki sopimuksiin, palkkaukseen ja vakuutuksiin liittyvät asiat. Lähetämme sinulle tarjouksen, josta ilmenevät selkeästi sopimusehdot, laskutushinnat, lisät, työnkuva ja määrä. Muista, että tarjousprosessi on aina dialogi. Keskustelemme mielellään kaikesta tarjoukseen liittyvästä. Olemme pyrkineet tekemään tästä prosessista mahdollisimman helpon sinulle. Sinä saat yhden laskun, joka kattaa kaiken. Työntekijöiden palkat, vakuutukset ja muut kustannukset. Näin voit itse keskittyä pääasiaan, eli tuotantoon. Ja näin helposti se käy. 5 yksinkertaisella askeleella voit koota unelmiesi työryhmän seuraavaan tuotantoosi. Yhteydenotto meille ja luovutat kuormittavan rekrytointiprosessin, hakijaviestinnän ja työnantajan lakivelvoitteiden selvittelyn meille. Palvelut tulevat työpöydällesi helposti ja vaivattomasti yhdellä laskulla. Jos tarvitset lisätietoa, käy Blockbusters Gangin nettisivuilla. Linkki sinne löytyy tämän videon kuvauksesta. Eli seuraavan kerran, kun tarvitset työryhmää,